Jokke Myrrä, se on kesäharjoittelu kovassa vauhdissa. Miltäs joukkueen tekeminen on näyttänyt? Kiitos kysymästä erinomaiselta, että 4 viikkoa tulee nyt täyteen tätä kesäharjoittelua. Kyllä joukkue on vastannut huutoon, että arki on ollut laadukasta ja mikä toinen tietysti kesällä tärkeää, niin henki on ollut hyvä. No tuolla jäällä näkyy paljon uusia kasvoja, niin mites ne on tonne joukkueen mukaan solahtanut? No todella hyvin tuolla jäällä myös ja sitten tuossa muussa arjessa ja mitä ollaan nyt tällä viikolla noita pelaajajutteluja tehty näiden uusien ja vanhojen pelimiesten kanssa, niin kaikki on kyllä hyvin tullut juttuun ja varsinkin uudet on sanonut, että täällä tämä ilmapiiri ja toimintatapa ja välittäminen on kyllä niin kuin kohillaan, että sikäli niin kuin hieno kesä ollut. No miten paljon toi tuleva kausi on tässä vaiheessa mielessä päävalmentajalla? No se on tietysti siellä sopivasti takaraivossa, mutta ei me sitä tässä kesän aikana nyt mietitä, että pikemminkin tärkeintä on, että toi joukkue ja sen yksittäiset pelaajat valmistautuu nyt tämän kesän ajan sillä, että elokuussa kun toinen päivä saadaan aloittaa harjoittelu, niin ollaan semmoisessa fyysisessä ja henkisessä ja myös tunnepuolen kunnossa, että on hieno lähteä sitten Nokia-areenalla tekemään taas uutta kautta, mutta kesällä koitetaan kuitenkin sitten tämä pelillinen puoli ja se semmoinen niin kuin kauden aikainen valmentaminen nyt jättää aika minimiin, että pidetään mieli virkeänä ja kehitetään tätä fysiikkaa. No mites joukkueen kesäharjoittelu tuossa omatoimijaksolla, kun joukkueella alkaa tämä loma tässä nyt piakkoin? No se on sillä lailla, että Näppilän Jarkon ohjeilla menee varmasti yli puolet joukkueesta, toivottavasti vähän enemmänkin ja sitten osa pelaajista harjoittelee tämmöisissä pienryhmissä, niin kuin nykytrendi on, että heillä on tämmöinen oma valmentaja ja oma harjoitusryhmä. Että tärkeintä on se, että he kehittää niitä 2-3 ominaisuutta sillä, että he on sitten elokuussa paremmassa kunnossa kuin nyt niin sanotusti lomille tai omatoimijaksolle lähdettäessä. Että pelaajilla on iso vastuu näin kesäisin, kun 3,5 kuukauden aikana niin joukkueharjoittelua on se kuukausi ja 2 he on sitten omillaan, niin uskon vakaasti siihen, että elokuussa he tulee sitten huippukunnossa takaisin lomilta. Tervetuloa Lexus Ilves Loungein pariin. Tänään vieraan tässä lähetyksessä Ilveksen urheilujohtaja, joten muutamia pelaajasopimuksia tulossa. Ilveksen toimitusjohtaja Risto Jalo on mukana, talousasioista puhutaan. Ja myöskin, totta kai, jos haluat ostaa tällaisen paidan itsellesi, niin Ilves kaupassa tänään kaikki -25%. Minä olen Valtteri Makkonen, tervetuloa matkaan. Liike on alkanut. Ennennäkemätön huuma, joka tekee meistä entistä suuremman. Uusien saavutusten näyttämö. Nimet, jotka ovat valmiita kirjoittamaan historiaa. 100 vuotta kohti kulkeva ryhmä, joka muistaa omistautumisensa syyn. Suuret ovet ovat auki. On aika pitää ääntä. Lexus Ilves Loungeissa vieraana nyt Ilveksen urheilujohtaja Timo Koskela, tervetuloa. Kiitos. Tillu, tuossa aikaisemmin kun puhuttiin toukokuun puolella ja silloin uusia pelaajasopimuksia julkaistiin, niin sanoit, että joukkue ei ole vielä valmis, niin missä vaiheessa nyt mennään joukkueen rakentamisen suhteen? No kyllä me omasta mielestämme ollaan hyvässä mallissa, että joukkue lähenee tietysti sitä koostumusta, millä sitten ruvetaan aloittelemaan, mutta totta kai me seurataan vielä tilannetta ja sitten tietysti lopullinen joukkue on valmis vasta sitten sen siirtoajan jälkeen, että näinhän se menee, että kausi on pitkä ja meilläkin paljon tulossa pelejä ja tapahtumia CHL myötä ja liigan myötä, niin näin se menee. Niin, jos otetaan tuohon CHL sen verran kiinni, että kuinka paljon sen rosterin pitää olla laajempi ensi kaudella verrattuna esimerkiksi edelliseen? Niin, tietysti meillähän ei ole siitä aikaisempaa kokemusta, mutta tietysti ollaan tarkkailtu vähän
miten muut suomalaisjoukkoet ja muut joukkoet siinä sarjassa on sitten toiminut, niin kyllä me tarvitaan niin kuin jokaiseen peliin niin kuin rosterin laajuutta. Se on vähän erilaista peliä, että se on tietyt joukkoet Keski-Euroopasta pelaa paljon fyysisemmin ja sitä kautta se asettaa vähän erilaisia vaateita siihen peliin. No, lähdetään katsomaan, että minkälaisia pelaajia Ilveksessä ensi kaudella pelaa, ja aloitetaan todella nuoresta lupaavasta pelaajasta. Emeli Järventiä, onnittelut tuoreesta liigasopimuksesta. Kiitos. Kävit viime vuonna vähän pelaamassa Amerikassakin, niin oliko helppo päätös tulla tänne pelaamaan ensimmäisiä aikuispelejä Ilveksen paidassa? No, oli se aika helppo päätös, että siinä mietittiin vanhempien ja agenttien kanssa, että oli niin kuin, se oli paras ratkaisu, että saatiin jäädä tänne kotiin. Että täällä on hyvä olla. Täällä sentteriä tuossa katteli vähän teidän harjoituspelejä, niin aika komeasti kiekko painoi tuonne yläkulmaan, niin nähdäänkö sitä myös liigapeleissä? No, toivottavasti nähdään, että nyt se sattuu uppoa, että toivottavasti uppoa sitten seuraavan kerran, kun sinne pääsi ekan kerran pelaamaan. No, sitten kun se ensimmäisen kerran napsahtaa, niin lähteekö ensimmäisenä viesti Robille vai Faijalle? En tiedä, ehkä laittaisin eka Faijalle, kun se 77 numerolla otan, niin kyllä mä sen Maralle ekan viestin laitan. Ensimmäisenä siis Emil Järventiä, todella nuori lupaava pelaaja. Minkälainen pelaaja hän on? No, hän on hyvin dynaaminen nykyaikainen pelaaja, että miellyttävä katsoa, kun koko ajan tapahtuu jäällä, ja erinomaiset kiekolliset taidot ja hyökkäyspään ominaisuudet ja luistelu tietysti ihan priimaa nykykiekon vaatimuksiin, että innoissamme, että hän oli valmis sitoutumaan pitemmäksi aikaa meille, niin se antaa myös seurana aikaa ja hänelle tietysti aikaa kehittyä, että kyllä meillä kova halu on auttaa hänet täältä sitten joskus maailmalle ja pitkä sopimus antaa siihen mahdollisuudet molemmin puolin. Niin, hänet on varattavissa ensi kesänä sitten tuonne Pohjois-Amerikkaan. Minkälainen hänen potentiaalinsa on? No, kyllähän varmasti on seurattava pelaaja tai onkin, että sen uskaltaa sanoa, mutta kausi on pitkä ja paljon kerkiä tapahtuu ja Emilistä itsestäkin, mutta hän on tosi kirkassilmäinen kaveri ja imee kyllä joka päivä kaiken opin, mitä ympäriltä on saatavissa. Annetaan Emilin sitten näyttää, mihin hän pääsee uralla. Niin, paljon pelejä tietysti ensi kaudella edessä tuon CHL:nkin takia, niin onko odotettavissa mahdollisesti jopa ylhäälläkin kokeiluja? No, se on tietysti sitten Emilistä ihan itsestään kiinni, että meillä on kyllä hieno mahdollisuus tähän, niin kuin jos miettii pelaajan kannalta, että meillä on U20-joukkoja, johon on nyt myös panostettu seuran puolelta, ollaan tuotu kehitysvalmentaja, jääkiekkolehtori Mika Marttila sisään, joka auttaa näitä meidän lahjakkaampia poikia, ja sitten myös seuratoimintaa valmentajia ja tuodaan sitä kautta sinne vähän uusia linjauksia, ja sitten tietysti niin KV-mestismahdollisuus samassa kaupungissa, niin me löydetään kyllä aina näille lahjakkaille pelaajille se oikea pelipaikka, niin sitä kautta se kehitys on taattu ja sitten tekee hommia ja pysyy terveenä. No, puhuit tuossa aikaisemmin, että Emilin luistelu on hyvässä kunnossa, niin myöskin seuraavan pelaajan luistelu on erinomaista, ja nyt on kyseessä jatkosopimus. Hi Jonas, congratulations for the new contract. What made you to stay in Tampere and Ilves? Yeah, thanks. Well, first of all, I like the city. It's very nice and good group of guys. I love the team spirit. The new rink is also one good reason, and the fans have been, they are amazing out there in the stands. So it's been good. You had a great season. After over 20 years, you guys won a bronze medal. What are your goals for the next season? Well, always to be a better player and help the team as much as I can, and hopefully get more goals than next year. It's always try to beat the record from the previous year. Just always one step better. Joona Sorenille siis jatkokausi Ilveksessä. Timo Koskela, miksi päädyttiin jo tässä kohtaa tekemään vielä vuoteen 2024 saakka jatkoa? No, hän on pelaaja, kuka on osoittanut, jos mennään vaikka 4-5 vuotta taaksepäin, niin ihan sieltä juniorivuosilta lähtien ja sitten tietysti
KK:ssa ensimmäiset liigakaudet ja nyt meillä viime kausi, niin koko ajan kykyä mennä eteenpäin ja hän on vasta matkalla johonkin, niin hän oli pelaaja, kuka me haluttiin ehdottomasti jo tässä vaiheessa sitoa pitempään sopimukseen, jos on pelaajan puolelta mahdollista. Ja sitten hieno juttu, että näin kävi ja hän suostui jatkaan sopimusta jo tässä vaiheessa, että hän on kyllä kehittynyt valtavasti vuosi vuodelta ja persoonana niin tullut avoimemmaksi täällä, että sekin auttaa, että kaikilla pelaajilla se kehitys menee pikkasen eri jaksoissa, niin hän kyllä tulee kehittyä vielä paljon ja viime kausi oli kyllä jo erinomainen, että tosi tyytyväisiä olla. Joo, viime kausi vakuutti 29 tehopistettä ja myöskin Ilves Awardsissa reilun pelin malja hänelle annettiin. Missä se menee se hänen potentiaalinsa sitten, että mitä voi ehkä odottaa joko pisteiden valossa tai kehityksen valossa muutenkin ensi kaudella? Niin, kyllä mä näen, että hänen seuraava steppinsä on päästä EHT:lle ja sitä kautta sitten jollain aikavälillä mahdollisesti Pohjois-Amerikkaan. Että hänen luistelunsa on niin poikkeuksellista ja fysiikka kehittyy päivä päivältä, että hänellä on semmoinen luonnonlahjakkuus fysiikan suhteen, että se kehittyy kyllä valtaviin harppauksiin. Ja, annetaan tietysti Joonaksen näyttää, mutta meillä on kovat odotukset ja tietysti usko siihen, että hän kehittyy päivä päivältä ja toistaiseksi näin on käynyt ja nyt vaan täytyy ottaa taas sen seuraavat stepit. Puhuit äsken siitä Denssin luistelusta, niin miten se luistelu voi ihan konkreettisesti näkyä? Kyllä se näkyy monellakin tapaa, että jos mietitään niin hyökkäyssuuntaan pelaamista, niin hän kerkiä ensimmäisenä irtokiekkoihin ja pystyy tuottaa vastustajan puolustajille kiirettä koko ajan, että vastustaja kerkiä oikeastaan ryhmittäytyy hyökkäämiseen nähden ja sitten taas niin kuin pelkästään sillä vauhdilla, niin hän saa itselleen tilanteita myös joka pelissä tehdä maaleja ja tavallaan tyhjästä pystyy kiihdyttämään pelin tempoa ja sitten tietysti semmoinen ehkä ominaisuus, mikä itseä lämmittää kovasti, niin jos mietitään, että peli on kuitenkin suunnanmuutospelinä jääkiekko parhaimmillaan, niin kun peli kääntyy meille omaan päähän päin, niin kyllä hän on ensimmäisenä alhaalla ja se luisteluvoima, millä hän pystyy taas takapaineistaan kiekkoja keskialueella ja kääntää sit sitä kautta meille taas hyökkäyspeliksi, niin on se kyllä ihan poikkeuksellinen, että hän on itse asiassa tosi monipuolinen pelaaja, että tiettyjä ominaisuuksia kun saadaan eteenpäin, niin varmasti nähdään vielä parempi Joonas Oden. Seuraavaksi on tulossa hieman uutta verta Ilveksen. Moi Ilves-fanit, Tuula Loneetu tässä. Hieno tulla Ilvekseen ja Tampereelle ensi kaudeksi. Mä valitsin Ilveksen sen takia, että on kuullut, että sillä tehdään todella laadukkaasti töitä ja Ilves haluaa menestyä ja mä haluan menestyä sen mukana. Mä tuon Ilvekseen kamppailukovuutta, fyysisyyttä ja myös maalintekotaitoa. Nauttikaa kesästä ja nähdään elokuussa Nokia-areenalla. Eetu Tuulolalle vuoden sopimus Ilves-paitaa. Suomen mestari 2019, edellinen visiitti silloin täällä, niin minkälainen tai kokonainen kausi silloin täällä. Minkälainen pelaaja tässä on kyseessä? Vähän erilainen. Joo, että tietysti suomalaiseen pelaaja muottiin niin pikkasen erilainen, että hän on erittäin voimakas ja pelaa fyysisesti ja ei kysy lupaa mennä maalille, että hän kyllä menee sinne ja laitojen lähellä vahva ja iso kokoinen, että tuo meille ehkä semmoista ominaisuutta, mistä me vähän jäätiin vajaaksi kuitenkin, että mitä viime kaudella, että mitä keväämmälle pelit menee, niin sinne maalille täytyy päästä ja laitojen lähellä täytyy pystyä voittaa irtokiekkoja ja pysyä kiekossa, niin ne on hänen vahvuuksia. Antti Pennanen luonnehti häntä 2019 Suomen mestaruus finaalisarjassa, että on kovapäinen pelaaja, piti sitä positiivisena asiana, niin millaisena sä näet hänet ihan tyyppinäkin? No kyllä hänellä luonnetta löytyy, että on tietyllä tavalla hyvä niin kuin hokiluonne, jos tämmöistä termiä voi käyttää, että ei liikaa mieti ja murehdi, mutta sitten kuitenkin kun menee kentälle, niin uskaltaa pistää itsensä peliin ja asioita tapahtuu. Et kyllä me odotetaan, että mieluummin hänen pelissään niin joskus voi mennä yli, kun se, että jää vajaaksi, niin tavallaan ylilyönnit ne on tietysti eri asia, että niitä ei kukaan odota, mutta se, että kyllä me halutaan, että hän taklaa ja menee päitä ja menee maalille ja jääkiekko on kuitenkin kontaktipeli, niin hän tuo meille ominaisuuksia, mitä, niin kuin sanoin, niin meiltä on ehkä vähän puuttuu. Pohjois-Amerikassa nyt mennyt tuon mestaruuden jälkeen suurin osa ajasta, niin millä tavalla hän on muuttunut pelaajana tuona aikana?
No varmasti tietysti silloin, kun hän viimeksi oli HPK:ssa, niin hän oli nuorena pelaajana liigassa ja pystyi silloin jo tekemään tulosta, mutta peli on monipuolistunut, että hän on pelannut Stocktonissa paljon alivoimalla ja sitten pystyy pelaamaan myös ylivoimalla. Et se rooli hyvin monikäyttöinen pelaaja, että pystytään niinku liikuttaa häntä ympäriinsä niin sanotussa meidän omassa lineupissa ja kuitenkin hän saa aina vahvat minuutit, jos peli käy, että kun hän pystyy erikoistilanteiden kautta tuomaan aina lisäarvoa joukkoille, niin mä uskon, että hänen peli on paljon monipuolistunut ja tietysti kokemus kun karttuu, niin tietyt juniorivirheet on ehkä jäänyt sitten vähän vähemmälle, mutta kuitenkin jos miettii sitä aikaa, kun hän viimeksi oli jo SM-liigassa, niin hän oli kuitenkin johtava pelaaja mestaruuden voittaneissa joukkoissa, niin ollaan tosi iloisia, että hän valitsi meidät. Eli odotat myöskin häneltä tulevalla kaudella jotain enemmän? No joo, kyllä me tietysti niin kuin meidän joukkoja, miten me jo viime vuonna rakennettiin joukkoja ja nytkin, niin me odotetaan kaikilta pelaajilta, että en halua sillain, että tietyt roolit lukitaan jo kesäkuussa ja sitten taas, niin kuin, että jollain on niin kuin pelkästään toiseen suuntaan oleva rooli. Että kyllä me halutaan, että kaikki osallistuu kentän jokaisella osa-alueella peliin ja sitä kautta tuo sen panoksen, niin mä uskon, että se niin kuin, että on edelleen kuitenkin joukkuepeli ja halutaan niin kuin olla vahva joukkue, niin jokaisen täytyy tehdä kaikkea, että ne vapaatillat ja vapaamatkustajat täytyy saada pois, että siihen peliin täytyy tuoda se panos ja sitä kautta vaatimustaso pitää olla niin tapissa, että se jokaiselta vaaditaan. Puhuit tuossa aikaisemmin, että viime kaudella jäi vajaaksi vähän se maalille meneminen ja sellaiset asiat, niin onko siinä viime kauden joukkueessa joku sellainen, jos ajattelet, että mitä pitää parantaa tulevalle kaudelle myöskin tämän asian lisäksi? Niin kyllä me tietysti ollaan tehty omat sisäiset analyysit, mistä meillä jäi vajaaksi ja niin kuin tuossa jo sanoin, ja, että halutaan, että me päästä sinne maalille keväällä enemmän. Ja tietysti toinen asia, mitä itse olen miettinyt yhdessä valmennuksen ja seurajohdon muiden Ripan ja Sepän Jykän kanssa, niin ollaan sitä, että kyllä meillä vähän se tavallaan meidän oman sisäisen analyysin mukaan, niin se Tepsi-sarja, niin Tepsi niin kuin puolusti meidät, että puhuttiin paljon meidän hyökkäyspelivaisuudesta, mutta ei me oikein edes päästy hyökkää. Tepsi tuli tosi ahnaasti kiinni ja meidän puolustus, niin kuin, varsinkin sen jälkeen, kun Simon Johansson, Leo Lööf ja sitten Dominic Masin niin oli pois välillä peleistä, niin me jouduttiin puolustamaan tosi pitkiä aikoja omassa päässä. Että kyllä se, niin kuin, mä sanon, että mun mielestä meillä oli tosi hyvä puolustus silloin, kun kaikki oli terveenä, mutta sen niin kuin puolustuksen laajuus ja sitä kautta, jos katsoo joukkoja, mitkä on eri sarjoissa menestynyt, niin se on osa-alue, mitä ei voi väheksyä ja kyllä me siihen ollaan koitettu kiinnittää huomioon, että meidän puolustus olisi leveämpi, laajempi, vähän isompi, vähän luistelukykyisempi, vähän parempi kiekolle, niin sitä kautta mä uskon, että meidän menestysmahdollisuudet kasvaa. Ja pakistosta löytyy ensi kaudella myöskin viime kaudelta tuttu mies. Hello Ilves fans, I'm excited to be coming back for next year. I think we have some unfinished business, so let's make it happen this year. See you soon. Viime lokakuussa Ilveksen matkaan liittyi Dominic Masin ja hän jatkaa myöskin ensi kaudella Ilves-nutussa. Kova jatkosopimus hänelle. Me ollaan tosi tyytyväisiä, että saatiin Domin kanssa jatkosopimus, että hän oli meille iso pelaaja, että alku oli ehkä hiukan haastava muutamissa peleissä, mutta sitten hän löysi oman pelinsä ja löysi oman paikkansa ja meidän mielestä oli kyllä ennen loukkaantumistaan niin meidän kärkipuolustaja, että pystyi pelaamaan isoja minuutteja vakuuttavasti ja luotettavasti ja olen johtava pelaaja omassa roolissaan tässä sarjassa, että tosi iloisia olla. Tšekin maajoukkuettakin hän urallaan edustanut, joten sieltäkin löytyy kokemusta ja nyt tietysti viime kausi jäi vähän ikävästi kesken loukkaantumisen takia, mutta mies taitaa olla ihan kunnossa, kun kausi starttaa vai? Joo, hän on jo nyt kunnossa. Tietysti inhottava vamma oli niin meidän kuin Domin kannalta, että hänen vaikutus siihen oikeastaan, että kun hän oli kokoonpanossa, niin me oltiin paljon vähemmän omalla alueella, että hän pääsee paineesta pois luistelemalla ja pystyy voittamaan kamppailut ja pystyy syöttämään luotettava ykkössyötön ja se, niin ne ominaisuudet, mitä hänellä on, niin ne näkyy kyllä siinä vaiheessa, kun hän tippuu, niin meidän pelissä. Ja tietysti hän oli vahvasti ehdolla
sekin kisajoukkueeseen, niin pelaajalle tietysti kova kolaus, kun kausi jää kesken tärkeimmässä vaiheessa niin seurajoukkueessa kuin sitten mahdollisesti maajoukkueessakin, mutta hän on ihan täysin terve, että ei ole. Vamma oli itse asiassa aika pieni ja mitätön, mutta se esti täydellisesti pelaamisen, että semmoisesta vammasta oli kyse. No, se on hyvä, että hän on kunnossa ensi kaudesta, kun ensi kausi lähtee liikkeelle. Minkälaiset odotukset sulla on, että mikä se masiini, ehkä se seuraava steppi sitten voisi olla, tai joku, missä voi vielä vähän parantaa, vai onko toi se, mitä me odotetaan, mitä viime kauden loppupuolella nähtiin? Niin, kyllä se taso, millä hän parhaimmillaan pelaa, niin puhutaan erittäin vahvasta pelaajasta kyllä tähän sarjaan ja ihan kansainvälisestikin, että jos hän pystyy sen tasonsa pitämään ja tuomaan sen joka ilta peliin, niin kyllä se on, sanotaan näin, että se taso riittää. Että. Mm. Vahvuutta puolustukseen on seuraavaksi tulossa Pohjois-Amerikasta. Hello, I am Kevin Churchman. Yeah, we pronounce it that way. It's a tough one, I know. I would just like to take a quick minute to introduce myself to all you great fans. I'm a defenseman from Port Elgin, Ontario, Canada. As a player, I like to play both offensively and defensively and use my size and skating to help the team as much as I possibly can. The decision to come to this great, storied, historic franchise is such a happy one for me. There is nothing but great things I've heard, and I can't wait to see all of you in August and get the barn rocking. Thank you. Kiitos. Vuoden sopimus Kevin Churchmanille. Minusta on organisaatiosta hän Ilvekseen saapuu. Timo Koskela, sinä tiedät minkälainen pelaaja hän on. Kevin on erittäin monipuolinen ja isokokoinen, hyvin luisteleva yleispuolustaja, että hän on kokenut pelaaja ensinnäkin ja ehkä tähän samaan ajatukseen, mistä tuossa jo vähän aikaisemmin puhuttiin, että kun mitä keväämälle peli menee, niin sen oman pään pelaaminen korostuu ja me uskotaan siihen, että me halutaan pelata kuitenkin aktiivista jääkiekkoa, missä maisema vaihtuu niin sanotusti ja organisoidusti, niin meidän täytyy päästä omista pois ja hän tuo siihen paljon vaihtoehtoja, että hän pystyy luistelemaan kiekkoa pois paineesta, syöttämään kiekkoa pois paineesta ja niin kuin sanoin, niin kokenut pelaaja, joka on ollut kapteenistossa AHL:ssä ja pelasi toissa vuonna pari NHL-peliäkin ja ollut koko ajan oikeastaan siinä vähän niin kuin rajalla siihen omaan rooliinsa, että aukeako se ura NHL:ssä vai ei, ja siinä vaiheessa sitten kun Kevinin nimi tuli meille tietyn mahdollisuutena, että tämä saattaisi olla mahdollista, niin selvitettiin nopeasti taustat monesta eri lähteistä ja joka paikasta tuli oikeastaan sama info, että jos tämä pelaaja on mahdollinen, niin kannattaa olla kiinnostunut ja haastateltiin pelaajaa ja katsottiin paljon videoa ja kyllä meillä niin kuin vahva tunne, että me ollaan löydetty sellainen pelaaja, joka auttaa meitä menestyä. Niin, hänellä kokoa riittää aika paljon, myöskin 190 senttiä ja rapiat päälle siihen ja myöskin sitten taklausvoimaa löytyy. Niin onko tämä nimenomaan sitä, kun puhuit tuossa aikaisemmin, että tarvitaan sinne omaan päähän sitä puolustusosaamista enemmän? Onko tämä nimenomaan täsmähankinta sinne? No joo, tietysti niin kun, ei me olla hankittu häntä niin kun pelkästään taklaamaan omaan päähän. Mä koen, että nykykiekossa se, että kun se kiekko tulee sinne puolustajan selän taakse, niin se tilanne pitäisi pystyä selvittämään sillä tavalla, että siitä ei ala se 30 sekunnin, 40 sekunnin oman pään puolustuspeli, joka johtaa sitten maalipaikkaan tai jäähyyn tai pahimmassa tapauksessa maaliin, niin hän pystyy nämä tilanteet selvittämään, että hän luistelee suhteessa kokoon erinomaisesti ja pystyy pelaamaan paineessa ja tottunut pelaamaan paineessa, että Pohjois-Amerikan pelissä kuitenkin puolustajat joutuu hakemaan paljon kiekkoa selän takaa ja hän on, niin kuin sanoit, niin iso kokoinen ja kun liikkuu hyvin, niin se ulottuvuus antaa mahdollisuuden kamppailla eri lailla kuin pienikokoiselle pelaajalle, joka elää tavallaan pelkästään kiekollisesta pelistä. Että kyllä me ollaan haluttu, että se puolustus on tarpeeksi jämäkkä ja puolustus on, niin kuin, pystyy pelaamaan eri tilanteissa, niin uskotaan, että me ollaan löydetty pelaaja, joka tuo meille niin koppiin kuin jäälle niin selkeä lisäarvo ja auttaa meitä menestyä. Niin ja tässäkin puhutaan kuitenkin 30-vuotiaasta kaverista, niin sieltä myöskin kokemusta löytyy aika paljon myöskin sinne kopin puolelle, kun nuoresta joukkueesta on ehkä aikaisemmin puhuttu.
Joo, kyllä hän tuo meille, että taustat ollaan selvitetty tosi tarkkaan. Ja hän on ollut kapteenistossa eri AHL-joukkoissa ja on erittäin pidetty kopissa ollut joka paikassa. Ja nähnyt vähän maailmaa ja joutunut tosiaan kamppailemaan siitä NHL-paikasta. Ja sitten kun se ei ole auennut vakipaikkana, niin että on päässyt yksittäisiä pelejä koittamaan, niin sitten kuitenkin nähnyt sen tavallaan, mitä se vaatii, että tässä lajissa voi menestyä ja mitä se vaatii, niin kuin, että kaikki ei tule ihan ilmaiseksi, niin ollaan tosi, mä uskon, että hän on niin kuin erinomainen pelaaja meille, että tuo paljon ominaisuuksia, mitä me ollaan ehkä vähän kaivattu. Ja viimeisenä Ilvekseen saapuu Ilves kasvatti paluumuuttaja. Ilves kasvatti viimeksi 12-13 kaudella. Ilveksessä pelannut Jyrki Jokipakka palaa Ilves nuttuun. Kerro vähän Tillu, että minkälainen prosessi oli saada tämän tason puolustaja Ilves paitaa. Tietysti ensinnäkin niin upea homma kaikille meille koko organisaatiolle, että niin faneille kuin valmentajille, kuin muille pelaajille, kuin meille toimiston puolelle, että saatiin Jykä tänne takaisin. Ja, sitten tietysti puhutaan parhaassa iässä olevasta huippupuolustajasta, joka on tosi monipuolinen, pystyy pelaamaan kentän jokaisella osa-alueella ja pelannut ylivoimaa, pelannut alivoimaa, pelannut kuitenkin 150 NHL-peliä ja ollut KHL:ssä isossa roolissa, niin tietenkin ymmärretään se, että hän miettii, mitä hän tekee, mutta kyllä se sitten kohtuu helposti, kun halu oli molemmin puoleinen, niin loppupeleiltä sitten asiat saatiin sovitus. Jos mennään Jyrki Jokipakkaan, minkälainen pelaaja hän on tänä päivänä? 12-13 kaudelta Ilves kannattaa, että hänet varmasti muistaa vielä jollain tavalla, mutta sitten pois Amerikassa tosiaan 150 peliä, sen jälkeen KHL:ssä. Kerro vähän semmoinen, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota ensi kaudella hänen pelissä? No varmaan siihen niin kuin monipuolisuuteen, että miten hän ratkaisee eri tilanteita eri kentäosa-alueella. Et puhutaan kuitenkin isokokoisesta pelaajasta, jolla on erinomainen pelikäsitys ja hyvät lajitaidot, että hän pystyy pienessä tilassa antaa semmoisen syötön, millä päästään pelin jatkuma tulee sitä kautta ja sitten taas puolustaa luotettavasti ja siinä mielessä niin onhan hän niin kuin koko liigankin mittapuulla niin upeita, että tämän tason pelaaja tulee 30-vuotiaana takaisin ja pistää niin kuin parasta pöytään, niin on sillä niin kuin silloin merkitys koko tälle sarjalle ja sitten tietysti niin kuin sanoin aikaisemmin niin meille organisaationa, että näin monipuolinen ja näin hyvä pelaaja, että kuten puhuttu, niin pelannut kuitenkin tähän mennessä jo huikean uran ja nyt tulee tässä, kun on tavallaan parhaimmillaan, niin tulee tänne sitten pelaamaan meille, niin on sillä niin kuin valtava merkitys ja annetaan hänen sitten itse todistaa, että ei nyt luoda niin kuin yhden miehen. Et kuten tässä aikaisemminkin puhuttu, niin tämä on joukkuepeli, ettei tämä nyt yhdestä miehestä kiinni ole, mutta kyllä hän tuo meille lisäarvoa ja mahdollisuuden menestyä niin jokaisella kentäosa-alueella. Puhuit aikaisemmin, että pakistoa halutaan vahvistaa. Nyt 3 pelaajaa sinne pakistoon lisää ja kaikilla oikeastaan aika hyvin myöskin kokoakin tuossa mukana. Niin kuinka tyytyväinen saat pakiston tilanteeseen tällä hetkellä, mikä ensi kauteen lähtee? No kyllä mä siihen olen tosi tyytyväinen, että kyllä meidän pakistossa on kova kilpailu pelipaikoista ja on vähän erityylisiä pelaajia, mutta semmoinen, miten sen nyt sanoisi, tavallaan, että välillä on ollut tunne aina, että ne joukkoet, jotka menestyy, niin niiden puolustus, niin siitä ei mennä läpi. Ja tavallaan nyt mä uskon, että meillä on puolustus, mikä pystyy boksaa ulos ja välttämättä maalivahtien ei tarvitse aina ottaa sitä gamesaveria ja sitä kautta me kuitenkin pystytään pelaamaan niin kuin aktiivista semmoista peliä, mitä yleisö haluaa käydä katsomassa ja menestyy. Ja niin kyllä mä tosi tyytyväinen olen, missä meidän puolustus on. Että tietysti tämä on aina paperilla, että se täytyy saada tuonne kentälle näkyy, mutta kyllä meillä kova luotto on, että meillä on todella vahva puolustus. Kiitoksia Timo Koskela. Kiitos. Tässä Ilves Launchissa vielä tulossa Jyrki Jokipakan haastattelu sekä Risto Jalon mietteet.
Jyrki Jokipakka tekee paluun Ilves Nuttuun. Tervetuloa takaisin. Kiitos paljon. 12-13 kausi oli edellinen, kun täällä pelasit, niin minkälaiset fiilikset palata jälleen Tampereelle kotiseuraan? No erittäin hieno palata kotiin ja tosiaan pitkä aika tässä mennyt välissä, mutta olen erittäin innolla odotan tulevaa kautta. No jos peilataan tuohon edelliseen, kun täällä edellisen kerran pelasit ennen lähtöä maailmalle, niin mitenkä Jykä on muuttunut tässä matkan varrella? No kyllä tässä varmasti jonkinnäköistä kasvua on tapahtunut henkisellä ja pelaamisen puolella, että on ollut opettavainen reissu tuo maailma. Niin, muun muassa 150 NHL-ottelua tuli siinä ja sitten KHL:stä kokemusta, niin mitkä on sellaiset asiat, mitkä sulla on kehittynyt kaikkein eniten tuo kaukalon puolella? No varmasti semmoinen yleinen varmuus, tasaisuus, kaikki tämmöiset niin kuin kokemusta tietysti eri tyyleistä pelata ja kaiken, siis varmaan monipuolisesti kaikki on vähän niin kuin kehittynyt tässä. No tietysti tässä kun on kokemusta paljon, niin myöskin Ilves kannattaa, että todella paljon odottaa sitä, kun sä tänne pääset hyppäämään sitten kaukaloon lopulta. Niin mitä sä uskallat luvata kannattajille, että mitä me nähdään Jyrki Jokipakalta? Tiedän uskaltaako tässä vaiheessa mitään luvata, mutta varmasti sitä, mitä nyt parhaiten pystyn, tasasta pelaamista, kiekkoa liikuttaa, tukee hyökkäyksiä, kaikkea tekee jäällä, että ei sitä voi odottaa. Niin, tässä edellisen kerran, kun pelasit silloin 2010-luvun alkupuolella täällä Tampereella, niin pelattiin Hakametsän jäähallissa. Nyt uusi upea Nokia-areena, jonka Pukukopissa sijaitaan tällä hetkellä. Niin minkälaiset puitteet sun mielestä täällä Tampereella nyt pelat? No kyllä, täällä on erinomaiset puitteet. Että pienen kierroksen tässä ehtinyt tekemään ja on kyllä niin kuin todella hieno pukuhuone ja kaikin puoli. Että ei ole mitään valittamista. No millainen asia sulle on palata kotiin? Nyt tietysti Tampereelta oot lähtöisin, niin pääsee kotikaupungissa pelaamaan. No on se tietysti iso juttu, että koti on aina koti ja vielä kun pääsee Ilvestä edustamaan omassa kotikaupungissa, niin ei sitä oikeastaan hienompaa juttua. Viime kaudella, kun tänne siirryttiin, niin tunnelma oli huikea tuossa areenalla ja säkin muutaman pelin vissi oot täällä käynyt katsomassa, niin millaista sun mielestä oli? No oli mielestäni erinomainen fiilis noissa otteluissa, että tosiaan pari playoff-peliä pääsin kattoon ja oli hienoja pelejä, että toivottavasti samanlainen fiilis kantaa myös sitten ensi kaudella. Jos mietitään joukkuetta, se alkaa olla aika pitkällä se rakennus. Kuinka paljon sulla on täällä tuttuja pelaajia tai tuttua organisaatioa? Laukkasen Lasse ainakin tuossa äsken hänet kohtasit, niin sieltä löytyy tuttuja kavereita, mutta kuinka paljon on niin kuin valmiiksi tietoa, että mihin hyppäät mukaan? No hirveästi tässä muutama pelaaja ennustaa ennestään tuttu, mutta sillain, no tietysti Huolto ja Vierojat, ne ei ole vaihtunut mihinkään tässä aikana, mutta että ei. Innolla odotan sitä, että pääsee tutustumaan sitten näihin nuorempiinkin kavereihin, ketä täällä nyt on. No varmasti tavoitteet joukkue sitten luo vasta myöhemmin, että mihinkä ensi kaudella halutaan mennä, mutta jos sulta kysyttäisiin, niin onko tullut tänne voittamaan? Totta kai, että senhän takia tänne on tultu. Ja tuossa viime kausi oli nyt niin kuin hyvä etappi, mutta tietysti varmasti kaikki haluaa lähteä kirkastamaan mitallia. Niin, mikä sun viesti on kannattajille, että mitä sä haluat sanoa heille? He kuitenkin odottaa näkevänsä kaukalossa. No ei, ääntä hallii, mitä varmasti on nyt ollutkin tässä edellisinä vuosina, mutta siitä tulee paljon energiaa pelaajille, että se on iso juttu meille pelaajille. Eipä siinä. Me nähdään Jyrki Jokipakka ensi kaudella Ilves Nutussa. Liike on alkanut. Ennennäkemätön huuma, joka tekee meistä entistä suuremman.
uusien saavutusten näyttämö. Nimet, jotka ovat valmiita kirjoittamaan historiaa. 100 vuotta kohti kulkeva ryhmä, joka muistaa omistautumisensa syyn. Suuret ovet ovat auki. On aika pitää ääntä. Ilveksen toimitusjohtaja Risto Jalo on nyt Lexus Ilves Loungeissa vieraan. Tervetuloa, Ripo. Kiitos. Viime kausi, se oli tietysti menestyksekäs tuloksellisesti, kun pronssia kaulaan laitettiin lopulta. Mutta jos mennään vuoden takaisin tähän samaan tilanteeseen tai samaan aikaan, niin minkälaisia ajatuksia silloin oli päässä? Aika paljon epävarmuuksia. Joo, jos ajattelee tästä aika lailla vuoden taaksepäin, niin kyllähän juhannukseen lähti aika lailla eri fiiliksellä. Et edessä oli vielä keskeneräinen areena ja vähän koronaa vielä kimpussa eri puolilla, ja syksy oli vähän niin kuin utuneen siinä mielessä, että kyllä nyt on tietysti noin, niin näin katsoo taaksepäin vuoden, niin ihan eri fiilis. Niin lopulta, jos mennään urheilulliseen aluksi tässä, niin pronssimitali kaulaa 21 vuotta edellisestä, kuinka paljon se toimaria lämmittää? No kyllä se lämmitti tosi paljon ja satun muistaa vielä sen edellisenkin, kun oli silloin niin sanotusti ekaa kertaa näissä hommissa. Ja se oli silloin meille huippusaavutus. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että se oli meille täysin ansaittu ensinnäkin tänä vuonna. Ja sitten niin kuin tärkeä koko organisaatiolle. Ja sen mieltä lämmitti itselläkin tosi paljon. Jos mennään vähän viime kauden kohokohtiin, niin siellä Hakametsän viimeisiä kamppailuja, sullekin totta kai tärkeä paikka ja sit uutta areenaa. Vähän tuli koronaepävarmuuksiakin siinä kauden mittaan, mutta minkälaisia semmoisia kohokohtia sulla tulee mieleen tuosta kaudesta? No kyllä syksy oli kaiken kaikkiaan Hakametsässä vielä niin tosi makea ja ihan samaan aikaan haikea. Ja se oli hienoa, että me saatiin sinne hyvä pöhinä jo niihin viimeisiin peleihin ja yleisö lähti hyvin liikkeelle ja vähän muistelee Hakametsää. Ja mielestäni me onnistuttiin tosi hyvin siinä, että me saatiin hyviä pelejä sinne, hyviä tapahtumia ja sitten vielä se meidän viimeinen matsi, niin oli hienosti kaikki puitteet järjestetty ja Kaarion Matin valojen sammutus, niin oli siihen kruunu siihen päälle. Että kyllä meillä oli haikea fiilis, mutta kaikki meni todella hienosti. Kausi lopulta oli myöskin tuloksen puolesta, jos puhutaan raha-asioista, niin myöskin historiallisen hyvä. Ilves.comista voi tämän launchin jälkeen sitten lukea siitä tarkemmin, mutta mitä osaat siitä tai voit nyt kertoa? No joo, kyllähän huikeat lukemat tuli, että saatiin liikevaihto sinne 11,1 miljoonaan, joka on niin kuin tuplat. Huomioon tietysti, että edellinen oli koronakurimuksessa vähän yli 5 miljoonaa silloin ja nyt sitten 11,1 miljoonaa liikevaihtoja, johonka sitten vielä voidaan laskea muista tuotoista päälle noin sulkemiskorvaus, joka oli yli 600 000 ja sitten vielä niin liikajaku vähän joukkueille osinkokin 200 000. Et ne ei ole siinä liikevaihdossa edes mukana vielä. Et sinällään niin kuin huikea saavutus organisaatiolta ja siitä niin kuin tietysti iso kiitos kaikille, että tällaiseen päädyttiin. Ja toisen kautta selkeitä selityksiäkin sille liikevaihdon nousulle on olemassa, että meillä oli erittäin hyvä menestys hallissa. Eli syksyllä tuli hyvin väkeä sinne Hakametsään. Sitten areenahan yllätti sen jälkeen, kun se 4 peliä lusittiin ilman katsojia siinä välissä, niin toi keväthän oli aivan huikea. Että se oli kyllä niin kuin mieltä lämmittävää, että Ilves väki lähti niin runsaasti liikkeelle ja päästiin sinne 10 000 katsojan pintaan ja oli kyllä niin kuin huikea sitä kautta. Meidän yritysmyynti kasvoi sellainen 30% ja samaan aikaan muun muassa meidän fanituotemyynti kasvoi sen 50%, ja on kovia nousuja ja oikeastaan siinä on ne kaikki asiat, mitkä on sen tehnyt, että tällaiseen nousuun päästiin, ja sitä kauttahan tietysti on hienoa, että sinne ihan alimmalle rivillekin niin sitten jäi sellainen tulos, mitä,
mitä nyt on jäi, että se 2,4 miljoonaa, niin, niin onhan se huikea suoritus ja antaa sitten taas meille pohjaa rakentaa tätä tulevaisuutta ihan eri tavalla. Eli voisi sanoa, että organisaatio on mennyt hyvin eteenpäin ja myöskin fanit on lähtenyt tähän hyvin mukaan. No kyllä, kyllä on niin kuin yllättänyt kyllä, kyllä silti niin kuin se, että kuinka hienosti Ilves-perhe on herännyt tähän taas jälleen kerran Ilveksen kannattamiseen ja lähtenyt tuonne uudelle areenalle. Ja kyllä mä uskon, että niin kuin edelleenkin syksyllä niin porukka on hyvin liikkeellä ja vaan meillä on ainutlaatuinen paikka, missä tällä hetkellä toimia. Ja sen on kyllä kuullut niin kuin epäileviltäkin, jotka miettii, että Hakametsään jäädään ja sitten ei kyllä keskustaan tulla enää, mutta niin sitten kuitenkin, jotka on tullut, niin onkin ajatellut, että hitto, eikö, tämähän on tosi huippujuttu. Ja tosi moni on niin kuin puhunut, että taidaan sittenkin hommata kausikortin uuden kerran, jos on luopunut joskus tai jatkaa ainakin. Että se on hienoa. Otetaan ajatus CHL:stä. Se tulee mukaan ensi kaudelle. Minkälainen taloudellinen rypistys se on? No kyllä se tietysti on, että niin kuin historia osoittaa sen, että toi, mitä eri joukkueilta on kuullut matkan varrella, niin alkusarja niin on plus miinus nolla hommaa kaiken kaikkiaan. Se mitä sieltä tulee sitten rahaa, niin tietysti matkustamiseen ja näihin kaikkiin niin menee tietysti sitten, miten itse maksetaan, niin menee rahaa, mutta että, kyllä mä uskon, että silloin kun pelataan täällä kotona, niin ensimmäistä kertaa silloin perjantaina, niin mä uskon, että me saadaan silloin hyvin väkeä liikkeelle ja toivon, että saadaan sitten semmoinen, enkä mä edes toivo, kun mä tiedän, että me saadaan siitä hyvä häpeni, niin silloin. No, mites muuten tulevaisuus näyttää toimitusjohtajan silmin? Hyvältä näyttää. Urheilun puoli on meillä erittäin hyvässä mallissa ja joukkue on varmasti yhtä iskukykyinen kuin menneellä kaudellakin ja laajuutta riittävästi ja ollaan myös tietysti varauduttukin, koska tietysti CHL on se toinen nyt, missä pelejä toivottavasti riittää mahdollisimman pitkään, niin kyllä meillä on niinku rankka syksy edessä kaiken kaikkiaan joukkueellakin. Mutta mä uskon, että me ollaan valmiita tuohon tulevaan kauteen hyvinkin sitten, kun kiekko taas putoo niissä kunnon matseissa, niin jää. Mitkä se on semmoiset seuraavat tavoitteet, sit jos mietitään ihan toimitusjohtajan silmin? No, kyllä mä näen, että me halutaan niin kuin edelleenkin meidän liikevaihtoa nostaa ensi vuodelle ja parantaa meidän vielä ottelutapahtumaa ja mä uskon, että siinä me onnistutaan ja sitten myös tietysti se, että no, niin kyllä me täytyy nämä kulut pitää niin kuin kurissa, että vaikka nyt on näin hyvä vuosi, niin täytyy muistaa, että meillä on sieltä aika paljon tappioita niitä edellisiltäkin vuosilta, että tämä tulee kyllä ihan hyvään väliin. Ja kyllä se on niin kuin tärkeää se, että me saadaan pidettyä noin tuloskunto yllä tuolla rahapuolella. Kiitoksia Risto Jalo. Nyt taitaa olla loman paikka. Joo, kiitos ja ennen kaikkea hyvää kesää kaikille kannattajille ja tervetuloa taas syksyllä sitten, kun kiekko putoaa jäähän.